öljysulfiitteja. Eikö tässä ei lue sitä, mutta siinä shampoossa lukee ainakin, että ei ole sulfiitteja. No, eikä tässäkään ole. Mutta yleensä on tosi vaikea löytää shampoa, missä ei ole sulfiitteja. Vaikka ne sulfaatteja on, no anyway. Koska sulfiitit on aika paha myrkkyä. Ne on ilmeisesti jotain niin kuin pesuaineen tyyppisiä. Niin kuin. No en mä tiedä, miten ne on. Mutta siis myrkkyä. Myrkkyä on tässä niin kuin kemikaaleja. Tässä niin kuin vedetään joka suunnasta koko ajan. Mutta hiukset, jos ne on muutenkin auraat, niin se saattaa olla siihen niin kuin huono plus yleensäkin iholle. Että onhan sitä tutkittukin, että tietyt kemikaalit aiheuttaa naisillekin hormonaalisia ongelmia ja jopa lapsettomuutta. Mutta miksi tämä ei ollut sitten niin suosikki? Tämä loppuu tosi nopeasti. Tässä on tosi vähän tätä tuotetta. Ja mä en ole hirveästi niin kuin kokenut, että tämä on tehnyt mun hiuksille mitään. Et mun mielestä tässä ei ole sitä hyvää hoitavaa, mitä sä kaipaat hoitoaineelta. Tää on tosi kevyt, sanotaanko näin. Mulla on kaksi näitä, kun mä ostin vain kaksi conditioneria. Tää on smoothie ja sit mulla on se toinen, mikä mä en muista. Mä oon molempia käyttänyt ja tai mitään.
Musta tuntuu, että hän on saamelainen. Ja
ihmisiä rentoutumaan. Ja sitten kun hän, jos hän on kerta saamelainen, niin sehän kuuluu tämmöiset hoidot, tai ei välttämättä ne hoidot, tai sitten voi olla nekin vaan saamelaisia se rumpu. Mutta että kuuluu tämmöinen enemmän spiritual saamelaisuuteenkin. Sitähän on selvästi matkustellut paljon tuolla Etelä-Amerikassa. Sitten noin astiat on mun mielestä Etelä-Amerikasta ja tälleen, niin mun mielestä kiva. Sosiaalisuuteen. Okei. Kiitos, että olit paristani. Tästä taisi olla mun kaikkiin jo. Nämä oli kaikki mun lempparituotteet. Ja palataan ehkä sitten sen pH-videon kanssa. Katsotaan, jos mä löydän sitä pH-paperia. Pitää just kysyä. Ja jos ei se maksa mitään 20 euroa, niin sitten mä voin ostaa. Mutta jos se maksaa